Eilen illalla huomattiin, että Madamen Facebook, Netflix ja Instagram-tilit on hakkeroitui. Aika katastrofaalinen fiilis, kun tilit on hakkeroitu. Pysy mukana, mennään katsomaan ensin mitä kaikkea kivaa löydettiin matkan varrella ja sit selvii mitä tapahtui oikeasti. Tarifan jälkeen heti piti lähteä liikkeelle suuntana Cadiz ja Scipionan erittäin kauniiksi kehuttu frisbeegolf-kenttä. Reissumme 30. yö vietettiin noin 50 kilometriä Tarifasta eteenpäin paikassa nimeltä Zahara de los Atunes. Äläkä kuvittelekaan, että saat mut tonne reunalle. Pitäisikö mennä käymään tuolla kallion päällä? Yeah, right. Otetaan tähän parkkiin. Jatkettiin sitten matkaa eteenpäin ja noin 15-20 kilometriä niin löydettiin sitten Barbate-niminen paikka. Ensin mietittiin, että yövytään tässä parkkipaikka-alueella, missä pääsi vähän frisbeetäkin heittelemään, mutta Park4Night-sovelluksen perusteella siellä on jaettu paljon sakkoja sitten yötä viettäneille. Joten onneksi pari kilometriä eteenpäin löytyi oikein mainio puskapaikka. Ja sehän oli sitten tämä luonnonpuisto, eli La Brena y Marismas del Barbate. Hello and welcome to the show. This is called Barbate. Playa Barbate. No ei ole. Tää. Mitä kieltä me? Tää oli Barbarena ehkä, Barbarena. Mut Playa... Tuolla lukee Barbate. Playa Barbate, mutta no ehkä mä oon sit väärin, en tiedä. Kuka ei? Joo, Barbate näyttää olevan kyllä ihan erinomaisen kiva pikkukaupunki tai kylä täällä Espanjan etelärannikolla Atlantin puolella. Tässä on oikein miellyttävä oloinen tämmönen jonkin sortin kansallispuisto. Ja sehän on tietysti kiva, että on rauhaa. Täällä on jopa vihreää ja erinomaiset ulkoilureitit koirien kanssa ja näköalatkaan ei ole ihan huonoimmasta päästä. Vähän oli puhetta, että täällähän voisi jopa viihtyä useammankin yön. Mutta nyt näyttää siltä, että kaasu on meillä vähän vähissä. Ja näytti siltä, että seuraava kaasutankkauspiste löytyy 50 kilometrin päästä. Niin en tiedä. Meillähän on tämä Suomi-pullo mukana varalla, että jaksaako se virittää vai ajetaanko kuitenkin tänään jo kohti Cadizia ja siellä saadaan sitten kaasua lisää. Meillä siis alkoi kaasu olemaan loppu ja huomattiin, että myös sähköt alkoi olemaan hieman loppu. Eli tarvi saada auto piuhan päähän, jotta akut latautuu kunnolla. Ja leirintäalue löytyi sitten vierestä, eli semmoinen kuin Camping Los Canos de Meca. Ja tää Area Canos de Meca on ilmeisen kuuluisa tästä hienosta majakasta, joka on yksi suurimpia sitten Espanjassa. Ja tästä hämmentävästä hippimeiningistä.
Tosi hienoa hiekkaa. Hiekkadyynejä, vaikka kuinka paljon, upeat paikat ja hienot auringonlaskut. Ei ollut paha. Siinä sitten illan pimeinä tunteina piti vaihtaa kaasupullo ja samaan aikaan tämä katastrofi tapahtui. Eli yhtäkkiä huomataan, että kaikki oleelliset tilit on hakkeroitu. Instagramit, Facebookit, Netflixit. Ja voi veljet, mikä show! Siinä meni koko ilta, puolet työstä, säätäessä, ihmetellessä. Yritettiin saada tolkkua, että miten näitä pystyy edes lähtemään palauttamaan, ja se ei ollut suinkaan helppoa. Tänään on ollut tämmönen vähän erikoisempi päivä. Eilen illalla huomattiin, että Madamen Facebook, Netflix ja Instagram-tilit on hakkeroitu. Ja kauhia show, paniikki, niin kuin asiaan kuuluu. No ei niitä yötä vasten sit saatu selvitettyä. Ja sitten koko aamu meni tänään siinä ja päivä. Ja joskus 3-4 aikaa iltapäivästä, thank god, saatiin hommat selville. Ja nyt pitäisi toistaiseksi ainakin kaikki on kunnossa. No nyt kaivettiin ekaa kertaa meidän matkafillarit. Ja lähdettiin sitten pyöräilemään lähikauppaa ja vähän eksyttiin ja sitten alkoi satamaan. Kyllä se tästä lähtee. Kokeillaan, että saako tänä päivänä ajaa ilman käsiä. Näette mitä ajetaan ilman hampaita. Uudelleen. Nyt mennään tänne.